pistettä ajassa 30-23 ja Ratsukko tässä vaiheessa sijalle 7. Tässä vaiheessa luokassa 6 kärki on seuraava. Johtopaikkaa pitää edelleen Jonna Hietala Bonila toisen vaiheen tuloksella 0 virhepistettä ajassa 22.07. Toisena Mia Raudaskoski, Ivano Vanne Zembrukhove, kolmantena Roosa Uunila Petit Pascal, neljäntenä Julia Kärkkäinen, Hazard toinen, viidentenä Emma Bruenda, Empis Leis ja kuudentena Jonna Varonen Pukara. Ja muut tällä hetkellä sijoituksessa olevat ratsukot ovat 8 Maria Tirkkonen, Weltfair, 9 Titta Mikkola, Gammon R, 10 Susanna Villanen, Grand Cludio ja 11 Edith Nyman Polander. Eli näistä 6 ratsukkoa tullaan sitten